Mistä sydänvikasta äijää rangaista? Kuusta metsästä. No voi helvetti. Hei, kaveri, herätys! Tää? Night fever, but you must feel it! Voi hemmet. Täytyyhän sitä välillä vähän irrotella. Kuule, tästä talosta on laatu kaukana. Mistäs tässä nyt oikein on kysymys? Ja punainen, sehän on rakkauden väri. Ajatella! Juman kekka. Oi, kun on hyvän näköisiä. Jälkiruokapalleroitakin. On sitä kännissä saatu joskus hurjempiakin ideoita. Eihän tommosesta mitään tule. Mennään tonne. Susta on riesaa aina vaan. Paskan marjat. Mä tunnen tän talon niinku omat taskuni. Nyt poika saunoo, se kylpeä, se laulaa, se huutaa! Reitti selvä. Ihan niinku Sveitsissä tai Itävallassa. Asiat alkaa olla paremmin kuin hyvin. Töihin nyt siitä. Nää kelpaa oikein hyvin. Voi perkele! No ei tarvitse näyttää noin hämmästyneeltä. Mä teen just niin kuin mä sattuu milloinkin huvittamaan. Lähden etsiä itselleni kunnon työtä. Hei, tänään kuule äijillä pukupakko. Mä oon oikein sellainen parkettien partahöylä. Pitäisikö mun vetää jotkut hoviniijaukset tässä esivallan edessä? Monsieur. No mitä helvettiä? Ketäs Julle ja te oikein ootte? Niin pitää sitä isolla pojalla samanlaiset lelut olla. Herra peräpuikko. Noniin, lakki kouraa. Saatana juoppo! No älä nyt näytä tolta. Me kunnon töihin ja pidä sinä vaan turpas kiinni. Kuka? Ole hyvä ja poistu. Ole hyvä. Mukava, kun voi auttaa kanssa ihmisiä. Tää on hyvä kärri. Tehokas moottori. Jaa, täällä ollaan taas asian ytimessä. Seis! Tähän taidettiin jäädä. Noin! Pullat te saatte kuitenkin paistaa itse. Kiitos. Mä murskaan sut niin, että sua ei tunnista edes hammaslääkäri. Mä ajattelin, että tähän tupaan pitää saada nyt piristystä. No meidän bileet, tajut sä. Arvaas mikä tää on? Kiitos ja näkemiin. Terve, mitä mies? Mä toin vähän herkkuja. Tää ei voi olla totta. Mene nyt helvettiin siitä. Älä ota sitä. Nyt sä teet viimeisen temppus. Älä sinä huuda! En. Kuules nyt. En mä nyt vaan kuuntele. Perkele! Helvetti. Siitä sait. Koston kierre sen kun jatkuu ja jatkuu. Jumalauta. Mulla on oikeus puolustaa itseäni ja omaisuuttani. Vankilaa. Luvaton ase on sakon paikka. Mutta lupaa! Mulla tälle on. Virkaintoinen sadistikyttä se on. Painetaan kickdown pohjaan. Tajut sä hippiäinen, mihin kuseen sä oot mut järjestänyt? Tämähän on vasta alkulämmittelyä. Terve menohaa! Mitä hemmetsäs? Raivo hullu. Mitä ihmettä? Näillekin löytyy keräilijöitä. Yhden palveluksen mä sulta pyytäisin. Aha.
Ja mitä helvettiä sulla on päälläs? Lopeta! Arvaa! No, kokeile. Kiitti sitten vaan. Niinkö? Pitäisikö mun odottaa täällä kädet ristissä, että joku tulee ja ampuu mut? Ei kannata antaa periksi, jos on vastatulta. Paina päälle vaan! Soitellaan. Mikä niin? Laitella. Kohta pöllyä. Taisi mennä veripäähän. Hiljaa! Mistä tunnet sä ystävän? Onko Perkele! Vittu. Tää leikki loppuu nyt. Mitä? Voi helvetti! Vaan harakoille meni sekin nöyryytys. Terve. Mä oon vaan tämmönen läpimätä äijänkäppä. Terve menoa. Ei tuu ikävä. Hyvää joulua.